Mitä mieltä olet siitä, että EU tulee määrittelemään, kuinka Suomi ennallistaa luontoa tulevaisuudessa? Keskustelu on siirtynyt tosi paljon siihen, ketkä on ennallistamista vastaan ja ketkä on sen puolesta. Oikeasti kyse on siitä, siirretäänkö me jälleen kerran osa päätöksenteosta EUlle. Me voitaisiin ihan itse päättää näistä asioista. Minä en tule hyväksymään sitä, että EU määrittää, kuinka me hoidamme meidän metsät. Keskustelu halutaan aivan tahallaan ajaa pois siitä, että tämä päätösvalta ei jää Suomeen, vaan siirtyisi EU:hun. Mua esimerkiksi syytetään siitä, että mä oon jotenkin vastaan EU:n tavoitteita ennallistaa luontoa. Ei. Suomi on ollut edelläkävijä metsänhoidossa. Meidän metsät on niin luonnonmukaisia kuin talousmetsä vain voi olla. Suomalaiset talousmetsät vastaavat joidenkin mielestä jopa eurooppalaisia luonnonpuistoja. Tällaisessa taloustilanteessa mä en tule ikinä ymmärtämään sitä, että tämän ennallistamisasetuksen arvioidut vaikutukset tulisivat olemaan miljardi, mahdollisesti enemmän per vuosi. Se on kaikki pois mun ja sun hyvinvoinnista, meidän julkisista palveluista. Halutaanko me tätä? Siinä päätät.